on päällä? Joo. Okei. Tosi TV. Viha, rakkaus. Tietysti omalla tavallaan sitä rakastaa, koska sitä katsoo ja sitä katsoo paljon, mutta nykyisin jos katsoo televisiota, niin mitä muuta voi katsoa, ellei tosi TV:tä, uutisia. Mutta tietysti sitten se vihaa, koska ei kukaan järkevä ihminen oikeasti ole vihaamatta tosi TV:tä. Tai jos ei vihaa sitä, niin sit osallistuu siihen ja se on taas. Mutta se vihaamisessakin on eri tasoja ja joskus sitä rakastaa, koska sitä vihaa. Ja mä oon miettinyt, että periaatteessa tosi TV-vihaaminen jakautuu niin kuin kolmeen eri kategoriaan. No okei, ensimmäinen kategoria on tietysti se matalin, ikävin tosi TV, eli se tosi TV, mikä saa vihaamaan sitä ohjelmaa, koska kaikki tosi TV on vihaamista. Ja se on vaan sellaista yhdentekevää, Gordon Ramsay huutaa keittiössä paskaa. Mutta sitten toisaalta otetaan jo vähän niin kuin enemmän kierroksia, tulee sellainen tosi TV, joka saa katsoja vihaamaan itseään, miettimään, että mitä mä katson, mitä mä ihminen, joka on lukenut 6-7 vuotta filosofiaa, käyttää aikaa katsoen, että kun Aleksi Valavuori kannustaa ihmisiä syömään sukkulamatoja. Mut oikeesti sit lähdetään siihen parhaaseen, eli tosi TVC, joka saa katsojan vihaamaan koko yhteiskuntaa, kaikkea, koko maailmaa. Ja se on nimenomaan se on tosi TV, joka saa raivonvaltaa ja että ei saatana. Ja miettii, että onkohan tää Al-Qaidan rekrytointivideo, koska niinku, kuka oikeasti haluaa tällaista. Sellainen kuin My Super Sweet 16, joka koko niinku, TV-sarja perustuu pelkästään sille, että me vaan vihataan kaikkia ympärillä. Me nähdään rääkyviä kakaroita ja idiootteja, jotka uskoo, että suurin asia, mitä elämässään voi saada, on niin kuin tuhansia lahjoja ja suosiota. Se on hienoa, mutta toisaalta, niin, tosi TV, no sehän on paskaa, mutta on sanottu aika hyvin, että toisinaan on hyvä analysoida paskaa, koska se voi kertoa aika paljon siitä, että missä kunnossa ruumis on. Ja Big Brother kertoo tosi paljon siitä kaikesta, mikä on vialla tosi TV:ssä, mutta toisaalta, mikä on ehkä siinä kaikista parasta. Nimittäin Big Brotherissa näkyy se tosi TV-logiikka, se sellainen, mikä yllättävän usein on totalitarismin logiikkaa, eli logiikkaa, joka opettaa meitä siitä, että aina voi olla väärässä, kaikesta voidaan tuomita ja se on ihan okei. Okay. Ja se oikeastaan perustuu katsoa jotain Big Brotheria, miksei montaa muuta sarjaa, siihen ajatukseen, että niissä annetaan yleensä tosi epäselviä ohjeita, että mitä pitää tehdä. Viikkotehtävänne on tällainen. Tällä kertaa tämän ryhmän pitää diilissä tehdä tätä ja tätä. Ja ne on niin epäselviä, että väistämättä henkilöt erehtyy ja tekee virheitä niissä. Ja se on nimenomaan totalitarismin kaunein ajatus. Eli kaikki henkilöt on syyllisiä, koska se tosi TV-logiikka on sama kuin totalitarismin logiikka. Eli kaikki, mikä ei ole pakollista, on kiellettyä. Ja sen takia jokainen on syyllinen. Sitten tietysti se on ihan hauskaa, että meillä on tällainen ajatus kuin tosi TV, mihin liittyy itse asiassa aika hauska ajatus jostain niin kuin autenttisuudesta tai totuudesta. Mutta sehän on ihan selvää, että ei se, mitä me nähdään, mitä tosi TV on millään tavalla totta. No ensiksikin lähdetään siitä, että se järjestelmää pyörittää tuotantotiimi, minkä ainoana tarkoituksena on manipuloida ja vääristää kaikki se materiaali, mitä saadaan. Jos joskus yrittää katsoa jotain Big Brotheria ja hahmottaa siinä, että tässä tapahtuu nyt jotain, tää ei tykkää tästä, kun tää tanssii tän kanssa, toi näyttää tosi vittuuntuneet sen takia, koska sillä on ollut juttu tän kanssa. Voi olla ihan hyvin mahdollista, että se vittuuntunut ilme ei tule oikeasti sillä hetkellä. Ne on vaan leikattu, koska ne antaa kauniin tarinan siinä. Toinen tietysti kysymys tästä totuudesta liittyy siihen, että käyttäytyykö ne ihmiset niin kuin normaalit ihmiset. Onko se totta, mitä ne käyttäytyy? Tähän vastaus on ei. Ei tietenkään. Et ihmiset tietää, että niitä kuvataan. Ne oppii tietyt käytösmallit, miten tehdään. Ja ne muodostaa tiettyjä ajatuksia. Mä vaan pelaan peliä. Mä toimin tällä tavalla, koska mun odotetaan käyttäytyvän tällä tavoin. Jos Picasso sanoi, että taide on totuutta, valhe, joka paljastaa totuuden, niin tosi TV on oikeastaan totuus, joka ei paljasta mitään, ei se kerro mitään. Se on pelkästään jonkunlainen hahmotelma. Mutta silti me ollaan tosi paljon siinä messissä. Me ajatellaan, että se on totta. Me tiedetään, että se ei ole totta. Me tiedetään, että meitä manipuloidaan. Me halutaan ajatella, että se mitä me nähdään on totta. Ja meillä on sama logiikka. Me ollaan siinä yhtä paljon mukana. No, minkä takia me sitten oikeastaan katsotaan tosi TV:tä? No,
koska me halutaan tuntea, että me ollaan parempia. Se on tosi yksinkertainen syy. Se on vähän kyllä helppo selitys, mutta se on helvetin hyvä syy. Joku Jamie Oliver auttaa läskejä lapsia -ohjelma. Ei sen tarkoituksena oikeesti kertoa ihmisille, jotka sitä kattoo, että hei, miettikää mitä teidän lapset syö. Ei sen tarkoituksena on myöskään parantaa niitä lapsia, joita siinä kuvataan. Sen tarkoituksena on näyttää keskiluokkaisille ihmisille, että millaisia työväenluokkaiset perheet on ja naureskella, kuinka ne tapattaa lapsensa syöttämällä niillä rasvaa ja muuta. Se on sen suurin tarkoitus. Miten mä sitten parantaisin tosi-TV:tä? Voisiko sitä parantaa? No, en mä itse asiassa tiedä, voisiko sitä parantaa. Jos me hyväksytään se, että se on kammottavaa sontaa, joka saa meidät vihaamaan kaikkea, mikä liikkuu, niin ei sitä voi parantaa. Mutta ehkä jos mä saisin muuttaa yhden asian, mä muuttaisin, että yhä useimmissa tosi-TV:ssä saisi kertoa. Ja mä toivoisin, että se kertoja sanoisi mahdollisimman usein, toivottavasti tämä ei muutu metaforaksi ajastamme, koska se sopisi helvetin moneen tosi-TV-ohjelmaan. Mutta täytyy sanoa, että ehkä mä voisin vähän lopettaa tästä puhumisen, koska mullekin alkaa tulee vähän likainen olo. Ja mä toivon, että teille on tullut ihan yhtä likainen olo kuin mulle tästä tosi-TV:stä puhumisesta. Ja nähdään TV:n ääressä.